Mutta niin jos katsotaan sun asento, sun ranteethan nyt tekee on mutkalla. Eli tässä kun se lyö pohjaan, niin sehän lyö sitten niin loppuun. Eli koeta, että sä suoristat tässä, että sä niin pidät enemmän peukalolihalla tosta kiinni, noin, että se on suora. Noin. Toinen on se, ja nyt nämä on lukossa nämä. Mm. Niin jollain tavalla se pitää olla valmiina ottamaan niinku iskuja vastaan, koska muuten se lyö ensin niinku ranteesta tähän, sitten hartiat seuraavaksi. Jos sulla on niskan kanssa ongelmia, niin ajattelet, että sulla on niinku pää enemmän edessä, sit sä katot niinku lipan alta. Et mä itse aina kuvissa nauraan, että miksi mä aina katon tälleen. Niin. Mutta se on sen takia, että just, et silloin sä oot suoraan linjan selästä, ja jos sä kannattat päätä näin, niin, ja tulee joku töysty, niin se sit se lyö niinku pohjaa, niin, ja sit sulla on tosi hölmö olo. Niin, lipan alta. Lipan alta.